No niin, täällä ollaan tosiaan Turussa Gatorade Centerin pihalla Arturi Lehkonen, tuore Stanley Cup-voittaja. Tässä alkamassa tämmönen alumni hyvän tekeväisyysottelu. Millä fiiliksillä pikkuhiljaa tuonne jäälle? Ihan hyvin fiiliksi. Kyllä varmasti tulee siisti ottelu. Että on kiva, että pääsee kavereiden ja siitä vanhoja tai niitä, jotka on joskus kattonut skivinä, niin pääsee niiden kanssa pelaamaan. Varmasti tulee siisti tapahtuma. Kuka Arturi Lehkoselle on ollut kaikista suuri idoli? Joskus tosi nuorena oli Jansa Luun. Oho. Mä tykkäsin ihan pirusti siitä. Okay. Ei tehnyt mitään muuta kuin maaleja. Joo, kyllä. Tosiaan tuore Stanley Cup-voittaja. Lähit täältä silloin jossakin vaiheessa Kalpaan pelaamaan ja sieltä sitten Frölundaa, Göteborgiin. Niin, minkälaista oli mennä Göteborgiin? Siellä on turkulaisia muitakin ollut ja hyvässä maineessa, Kalliota, Nummelin ja muun muassa. Siellä on suomalaisia tosi hyvä maine. Kyllä mä tykkäsin olla Göteborgissa tosi paljon. Mä olin kuitenkin 2 vuotta siellä ja tein tosi paljon kavereisia ja voitettiin mestaruussia kanssa. Se oli ihan siis tosi hyvin muistoja mulla siellä. Mä tykkäsin tosi paljon mun ajasta. Minkälainen hetki oli nyt keväällä sitten, tai kesällä, kun tuo Stanley Cup-voitto tuli Coloradossa, niin minkälainen hetki se on siinä, kun iskit vielä maaliinkin finaalissa? Kyllähän se on ihan hemmetin siistiä, että voittaminen on aina. Ei sitä voi oikein sanoin kuvailla, tai niin kuin voisi sanoin kuvailla, että sä oot kuitenkin vuosta takaperin, niin mun meni, mä olin siellä ottavana osapuolena siihen, että se erot on aika ihan järisyttävä ero. Onko yllättänyt sinut itsesi tuo, että kuinka korkealla tasolla olet pystynyt pelaamaan siitä kuitenkin, kun olet rakentanut uraa vähän ehkä sillä, että ihan niin otsikoissa on paistotellut Kalpa, Frölunda siellä ja sitten, no Frölundassa totta kai löyt itsesi läpi varmaan niin kuin lopullisesti, mutta onko sinut itsesi yllättänyt tuo? Siis, en nyt tiedä yllättänyt, että mä pelaan oman tyylistäni niin peliä ja sitten välillä osuu ihan hyvin ja välillä sitten ei osuta vähän aikaa. Kuitenkin tuo pelin voittaminen on se, mikä sitten loppupeleissä on se niin kuin asia ydin, että se on, mulle se on, ei ole niin tärkeää, että teekö mä enää maali vai tekeekö joku toinen, että kunhan jenginä voitetaan ja sitten ne jätkät, jotka peluttaa mua, niin ne on tyytyväisiä. Onko isältä peritty tuommoinen asenne ja periksi antamattomuus? En mä tiedä, vaikea mun on sanoa. Hei, pakko kysyä vielä tässä. Mä kuuntelin Petopodia ja sun isä Ika oli siellä vieraana ja kertoi, että siellä on Riku Haalin Coloradon paita roikkunut sulla 10-vuotiaasta asti huoneessa. Niin, kerrotko vähän tuosta, että kuinka paljon oot fanittanut esimerkiksi ja mitä tuo paita on? En mä Riksafani ollut Vaikka Riksan paita meillä on roikkunut, mutta Riksa pelaa sellaista tillilihan jääkiekkoa, niin en mä sen fani voinut olla silloin joskus nuorempana. Siis kaiken kaikkiaan, sillä on ihan se tosi siistiä, että siinä oli niiden jengi silloin, mun mielestä meni, olisiko ne mennyt finaaleihin? Niin, kun finaaleihin ja hävisi siellä. Niin, meni sinne asti, että paljon hyviä pelaajia kuitenkin. Tai olisi ajannut sen paidan, niin oli ihan se tosi siistiä. Sit, niin kuin, siistiä tuolla tehtiin. Pikkupojalle saadaan paitaa vielä nimmareilla. Kyllä, saat tänä päivänä moneen pikkupojaan idooli. Ei muuta kuin onnittelut vielä Stanley Cup-mestaruudesta, Arsi Lehtonen, ja tsemppiä tähän peliin. Kiitos.